Laatutalomallin ja laatutoiminnan viimeisessä vaiheessa vedetään yhteen ja kootaan johtopäätökset, joita on syntynyt, kun laatutaloharjoitusta on tehty. Tässä vaiheessa vielä arvioidaan ja analysoidaan laatutaloa ja sen esiin tuomia asioita. Ennen kaikkea sitä, mitkä ovat nykyisen toimintamme heikkoudet ja vahvuudet suhteessa kilpailuun, ja kuinka nämä vahvuudet ja heikkoudet osuvat yhteen asiakkaiden tärkeysjärjestyksen mukaisten vaatimusten kanssa. Tätä kautta nähdään myös selvästi, missä ovat erot, jotka täytyy saada kuruttua umpeen, ja pystytään miettimään, millaisia mahdollisuuksia tai asioita voidaan oppia kilpailijoiden toiminnasta. Ja aina pitää myös miettiä sitä, onko jotain, missä voidaan tehdä asiat niin paljon paremmin, että ylitetään kilpailijoiden mahdollisuudet. Tämä harjoitus auttaa myös siinä. Se, jos löytyy tyhjiä rivejä tai ruutuja, on yleensä jatkokehittämisen paikka. Usein ne kertovat siitä, että meillä ei ole kykyjä tai mahdollisuuksia täyttää näitä asioita koskevia asiakastarpeita. Sama juttu koskee tyhjiä sarakkeita. Tosin on syytä miettiä, ovatko nämä suunnitteluvaatimukset tarpeellisia, jotta pärjäämme ja menestymme markkinoilla. Negatiivisten korrelaatioiden osalta kävimme jo läpi se, että jos on sellaisia korrelaatioita, ei pystytä ratkaisemaan, niille pitää miettiä jokin toimenpide, jolla asia korjataan. Ja yleisesti suoritustalotavoitteista on hyvä miettiä se, että ovatko ne realistisia ja oikeasti saavutettavissa olevia. Yksi keino vielä analysoida ja arvioida laatua tehokkaammin tehdä riskianalyysi. Koulutusmateriaalissamme on vika- ja vaikutusalan analyysi, englanninkielisellä lyhenteellä FMEA, josta myös tulee lisämateriaalia olemaan koulutuksessa paljon. Käymme niitä läpi tosi myöhemmässä vaiheessa, mutta nyt jo sanoilla vika-vaikutusanalyysi tai FMEA pystyy hakemaan internetistä tietoa. On tärkeää miettiä, mikä on vaikutus, jos tavoitteita ja määrityksiä ei saavuteta. Sekä asiakkaan että liiketoiminnan kannalta, mitä riskejä niihin piileytyy. Ja sen jälkeen on syytä tehdä todennäköisyysarvio merkittävillä risteillä. Ovatko organisaation osaaminen ja kyvyt sellaisella tasolla, että nämä suoritustalotavoitteet pystytään saavuttamaan, vai onko siinäkin esimerkiksi koulutustarpeita? Myös toimenpiteiden tunnistaminen, joita voidaan tehdä riskien vähentämiseksi ja poistamiseksi, ovat erittäin tärkeitä. Mutta aina pitää järki mukana ja miettiä, mitä lisäkustannuksia niistä voi muodostua. Ja tässä vaiheessa mietitään myös, että onko jotain semmoista, mikä aiheuttaa, että projekti pitäisi väliaikaisesti keskeyttää tai jopa lopettaa. Eli Quality Function Deployment, laatutoiminta, on sellainen sovellus tai toimintatapa, joka ylittää perinteisen tuotantosuunnittelun monella alueella. Lähtien asiakasvaatimusten ja asiakkaan äänen huomioista aivan eri tasolla, aina sitten prosessin vaatimuksiin lopputasolla asti. Tämä malli pakottaa miettimään niitä asioita, jotka auttavat meitä menestymään. Voisi puhua myös ehkä suunnittelumallista, suunnittelutalosta. Ja kun tätä katsoo, niin siinä nämä asiat, mitä on käyty läpi, tulee esiin ehkä luonnollisemmalla tavalla. Eli asiakastarpeet, tuotevaatimukset, suhdeanalyysi, asiakastyytyväisyys, keskinäinen korrelaatio tuotevaatimusten osalta, tuotevaatimusten tarkemmat määrittelyt, tekniset arvioinnit, ja kun tähän yhdistetään vielä laatuhistoria, saadaan arvioinneista huomattavan paljon irti. Kaikki nämä auttavat tekemään tuotteen tai palvelun, joka täyttää ja ylittää asiakkaan tarpeet. Eli voima tulee siitä, että asiakkaan ääni ohjaa kaikkea tekemistä. Ja
itse matriisi auttaa tekemään tämän vertailun ja analyysin hyvin kurinalaisella tavalla. Prosessi itsessään on looginen ja auttaa selkeästi analyyttisesti miettimään kriittisiä tekijöitä, koskien mitä tahansa tuotetta tai palvelua. Ja se myös pakottaa eri toiminnot yhteistyöhön ja kommunikaatioon. Ja koska se tähtää laatutuotteen kehittämiseen, se sopii myös laatuajatteluun ja ISO 9000 kriteereihin. Eli vielä näin lopuksi. Käy vielä kerran läpi laatutulos ja kirjaa ylös, mitä olet oppinut tuotteestasi tai palvelustasi. Kirjoita myös itse ylös, missä voisit käyttää QFD:tä, koska joka paikkaan se ei välttämättä sovi ainakaan kokonaisuutena. Mitä etuja sen käyttö toisi ja minkälaisia mahdollisia ongelmia silloin olisi sen käytössä. Lisämateriaalista löytyy eri tekijöiden englanninkielistä videota, jota voit hyödyntää oppimisessa.